What's up guys? Today we are doing another video. Vaikka mun ensimmäinen video oli. Tänään me pelaamme Kiilusun kanssa. Ei. Se on unemployed. Mä linkkaan sen. Työttömämpää. Tää laitan sen nimen tonne descriptioniin. Silläkin on oma YouTube-kanava. Me pelataan tällaista Ykkönen, peliä. 2, 3, 4. Mitä näistä pelataan? Pelataan 2. Näiti 5 heti. Mä vähän tätä. Ko-oppia. Tänään me... Koska miksi ei? Nyt alkaa ilta. Kun vitsi Ferdy hyppää tästä mun ikkunasta. Mä laitan nopeasti valot vielä pois. Sitten minulla tulee pissat housuun ja minä kakkaan kohta tuli joku Ferdy tästä ikkunasta. Okei. Näyttikö tää näin realistiselta? Anna mulle backshotteja. Joo, ei. Joo. Äijä. Freddy Fazbear. Se on yksipallinen. Puhelin soittaa. Jag tar ansirta temporter. Hallå? Hallå? Hei. CCTV. There's no one. Miksi nää pelikonsolitkin on alkanut lagaa? Nyt tää on vielä pelottavampi. Täällä on toi vitsin Balloon Boy. Ei, kyllä mä löysin yhden. Mä vain musiikkiboksia. Miksi ne pitää lisää tommosia lagaavia pelikoneita? Mä windaa tota musiikkiboksia käm 11. Joo. Varo sit sieltä venteestä saattaa alkaa kiipeä porukkaa. Joo. Kukaan noista ei oo lähtenyt. Tää on tylsää, me tarvitaan jotain. Sä et tiedäkään kuin hirveä se yö 5 no. Sä et tiiä, äijä. Me tarvitaan jotain. Ei jo. Toi liikkuu. Joo, Foxia. Katoppa kamera 11. Tuolla on mankeli. Hell no, missä? Hello? Pallopoika. Onks joku tossa käytävässä? What the sigma? Gamma 3 on. Katoppa Cam 7. Sano kun se kettu liikkuu. Ei tossa liikkuu, noni signal. Noni siellä liikkuu Chica. Se juoksee. Juu, se on tossa. Kettu! Mene pois! Minua ketuttaa kun tämä kettu on tässä. Kettu tulee! Oota, pikku hetki. Mene pois! Kukaan ei tykkäs. Noni kiitos. Hak tuo! Rossit oikealta saattaa tulla poju. Onko siellä ventis joku? Ei näytä sieltä onneksi. Chica on tossa. Kato moi. Spaceista laittaa maski, sun pitää käyttää sitä kun jotkut tulee. Jos mankeli... Täällä on vaan pari tyyppiä, joihin ei voi käyttää maskia. Hui, maski! Sit on pallipoika, mene pois. Hui! Goldiferdy.
Venäjä pitää käydä tekee yksi juttu. Niinku tää on poika, tää on nainen. Puuäijä Maisumerkaarista. No se on se puuäijä Maisumerkaarista. Saisiko lavallisen puita? No hiljaa. Saisiko lavallisen puita? Okei, ne ei ihan heti liiku, että voidaan chill käy. Oh fuck. Cam 9 ja Cam 8 ja Cam 7 on tärkeimmät. Nää jos pallipoika, niin kukaan ei siitä tykkää. Ballboy. Teen sulle huomenna aamulla thumbnailin, kun mulla on kaikki ilmasta käytetty ja käytettynä siinä editor-softaressa. Balloons. Teen sulle huomenna kävisit thumbnailin. Ysissä jo. Jos sulle käy. Käykö sulle, mä teen sulle free thumbnails. Juu, mä windaan tätä Cam 9 ja 11 siitä. Venää, mä näyt ku silmät Cam 11. Pitää katsoa nyt. Okei, Foxy on jo tossa. Mankeli meni tonne. Kato tarkkaan tota pitsin fokkelia. Onko se tuolla? Ei. Cam 8. Se pitää flashaa kaikki muut. Vasemmalle meni leikkipupu. Siis se on niinku yksi ainoista, joka pitää flashata. Chica on liikkunut, Cam 7. Joo. Kaikki nää voidaan counteraa maskilla, mutta se Foxy on se tärkein. Juu. Sitten täällä on Bunny ja Chica ei oo liikkunut mihinkään. Foxy eka ei oo. Nice. No niin. No niin. Pupu on lähempänä. Se on tuolla oikealla. Hi. Hai. Kuka siellä? Kuka lauleskelee siellä? Siis niillä on animaatiot, kun ne kävelee tästä. Foxy ei oo liikkunut mihinkään, Bunny on liikkunut. Niillä on animaatiot, kun ne kävelee tästä. Kun ne kiipee ventistä. Se voi nähdä. Missä on? Venää. Eiku niin. Tää jäbä. On noin vain tää venää. No danger bro. Kato. Minkeli mankeli. Se saattaa tulla tosta keskeltä. Vai? Maski päähän. Ei vielä. Jos meillä on maski liian kauan, se golden spawnaa. Voi juman, tuolla on 2 oikealla. Tää ei oo hyvä. Ja mua pelottaa, että se Foxy nyt spawnaa. Voi juma. Venäpä. Yritetään sit olla käyttämättä. Aina kun käytät flashia, laita pois heti. Kato, Hello. tuolla on 3 oikealla, mutta siis kato, kun meillä on flashlight-patterit ja me ollaan kulutettua puolet. Ja kello on 3. Eli ei mitään, kyllä on vielä pelaa. Sanois joku tulee, mä windaan näitä. Missä nää on? Ne on kaikki siellä Siinä on. Pallipoika! Yksi meni vasemmalle. Ui varo! Maski! Vittu, mä koitan. Pois siitä. Nyt se golden ferdi pois tuolta. Siellä on joku muuvi. Kummasta. Mä windaan. Sanois tulee.
Miten Foxy ei oo vieläkään? Moi. Sieltä tulee. Se on Ferdy. Mankeli, se on ihan tossa ventissä. Kato. Mitä vittu? Nyt varoja, tossa keskelläkin on. Moi. Pallopoika. Hui. Ei, pitää windaa. Sano se tulee se hito Ferdi. Ei tulla, okei. Pitää windaa, että ei tuu. Okei, älä flashaa. Me voidaan vaan... Kuse. Moi. Ei se tulee! Ui. Go away, you nerd! Go Ei brown se man! sun. Go away, you brown man! Hello? No moi taas. Foxy ei oo vieläkään liikkunut. Joko on venteissä? Chica! Maski. Mene nyt pois! Kiitos. Hei, Yeah! mä olen kohta selviä. Hello? Mä käyn windaan. 5 AM bro. 5 nukkumaan, 5 herää. Foxy ei oo liikkunut koko yönä. Hello? Se vieläkin chillaa tuolla vitsi. Missä noi vanhat papat. Niillä on. Ja nää. Juu, siellä on ihmisiä. Nyt se pallipoika. Hyi. Kuuntele, jos sä ikinä kuulet venttiääniä, niin maski päähän. Koska joku tuu. No nää vaan lillut tulee täältä. Missä ne vanhat papparaiset? Hän on lähellä. Eli heti kun sä näet yhdenkin pikselin liikkuvan tosta, koska me ei voi, meidän pitää säästää. Ei hitto. Sano se tulee. Yes! Sir! Hello? Me voidaan lähteä. Hähä. Sir! Backshot! Missäs me tuppa poistutaan? Uhi! Ai nyt on kirkas näyttää. Jee! A+ reitingi bro. A+. Toimi. Ok. Mennään. Vastaamaan. Ja mä voisin kuunnella, mitä se äijä sanoo. Olisiko sulla heittää puita? Niinku traktorillinen puita. Okei, noniin. Mä käytän heti kaikki meidän flashlightit. Alo, olisiko sulla heittää puita? Ei. Okei, eli nyt me ei tarvita sit kun kello on 1 AM, aletaan käyttää noita valoja. Siihen asti ei tarvi. Kello. 12 AM. Toi fookkeli ei osaa toimia. Videopelit ei toimi enää. Miau. 0, mitä täällä on? Täältä on tätä aloitusta. No niin, signal interrupt. Mitä? Kamkasissa. Noin, sieltä hävisi yksi. No niin. Ehkä meidän pitää alkaakin käyttää vähän aikaisemmin. Okei. Ei hirveästi checkpay. Toinen liikkuu. Käytävässä on 2. Tossa keskikäytävällä, kato. Mihin se meni? Hello? Ai juu, käymme 4. Siellä on 1. Eli oikealla. Pupu jäbää. Puput hyökkää. No! 1 AM ja Foxy liikkuu ja Hello? se hito kettu liikkuu ja... Mulla onko kattu?
Sieltä tulee, iso sieltä tulee, puu. sieltä tulee. Sieltä tulee, sieltä tulee. Luota, käveleekö ne suoraan tähän? Eiks nää oikeesti jää seisoo tähän kaikki? Nyt jos se Foxi tulee, me ollaan kokattu. Älä edes flashaa venttää, yritetään vaan katsoa milloin nää hyökkää. Hitto se jäbä, sano hyökkää. Ferdy! Hello, miksi sä vedät natsi-tervehdyksen? Ei joo! Foxi. Moi moi! Lähde pois. Mä oon nähnyt sut jossain sivustolla, jätkä. No sano hyökkää, mun pitää vain tätä Foxia. Se lähti. 2 AM. Let's go. Joku tulee venteistä. Maski. Hello. Hello. Moi. Mä oon vetänyt vitosyön läpi kans tässä pelissä, että se oli niinku minä, tyyli Samu, Epe ja Mikku. Käytät sä mitään editing softwarea? Niinku editoit sä videoita? Hello. Kyllä mä joskus. Mun pitäis etsiä jotain parempaa. Mä oon käyttänyt pelkkää CapCutia tähän mennessä. Vois ehkä katsoa, jos löytäis joku ilmaiseksi. Siellä on 2 miestä. Joku tulee. Tuolta tulee. Man, shut up! Mä tuotan sulle backupia. Mä oon liikkunut tuolla. Kettu on kohta ulos sieltä paikasta. Äläs käytä noita muita valoja. Ainoastaan keskivalo. Ei sitäkään kannattais koko ajan. Kello on 3. Kello on 3, eli ei mitään. Kyllä ne vielä vahtia pitää. Että mä saan mäkkärin tuntipalkan. Hi. Okei, ehkä mieluummin sinne mäkkäriin. Se on tossa keskellä. Miten se ääni on oikeassa ventissä? On se backshotteja, kun sä katot. Mä oon läheinen. Hi. Ai se tulee. Hi. Balloon Boy on ventissä. Kaos se skippaa meidät. Se pöllis meidän patterit, joka ei oo hyvä, jos meillä ei oo maski päässä. Signal interrupted, kammeseiska. Kato keskikäytävä. Siellä on jotain. No on siellä tuo kettu. Nyt kato keskikäytävää valolla. Käveleekö se suoraan tänne? Ei. Tuossa on Ferdi. Niin on. Ei tarvitse katsoa noita valoja venteissä, koska jos kuuluu kävelyä venteistä, niin sit on huono juttu. Tai sit maski päähän. Hello. Sanois joku hyökkää. Foxi. Nyt äkkiä. Meidän pitää saada se pois. Jes. Kiitos. Okei. Ventis tulee ventis. Backshot. Mun pitäis windraa se musiikkibox. Ei! Mä menin antaa backshotteja. Ei hyvä idea. Okei, mä oon kokattu. Onks mä nyt tässä? 5A. Shrek Sad Story School Bully Cry. Mitä Sellainen. Ole auto. Eikö mä saa tätä musiikkia? Tekstuurit loudas ja lähti siis lähisyydylle. Lähisee. Ei, siis mä vaatin.
Oh. Tämmönen jonka äällönä on ihan vahinkoinen. Aina tonne jäällekin voi mennä ajamaan. Seuraa. Mitä auton kontrollit on? En. Onko sulla enkinen päällä? On, mä mietin mitkä nää auton kontrollit. Tääkö dieseli, kuinka maksetaan sitä saa? Onko tästä oikein? Tääks pommi? Miksi tässä pelissä on Bemari? Jostain Volvo-peli. Saksalainen. Ja aussiainen. Täällä on ei kun siis siinä alkuperäisessä on Ikeakin. Miten tää... Mikä on käsijarru? Kerisha, mikä on käsijarru? V. Tässä saattaa olla shifti ehkä. Eiks tää on joku Raptor? Eikö tää ei oo kyllä Raptor tai joku Nissan? Oi! Mulla vaan parempi auto. Näit sä mun hullut donitsit. Mulla on Coca-Cola-auto. Täällä on se banaaniauto. On vai? On venaa. Kyllä sä tiedät se sininen tärni niissä banaaneissa, kato. Hyi, tuolla on kyllä hirveellä. Ei voi mitään. Random peli. On aika random. Onks tää ei kun tää Audi? Onks tää A3? Täällä ei niinku mitään hyvää autoa sellaista. Se on paljon tässä. Mikä tääkin olisi tähän yksi? Käpkeipin. On muista se internet. Tässä on niinku sellainen, missä on ihan sikaateho, on jonkun asia, joka on sitten
käteen. 256 käsien pohjaan. Mulla menee tuplasti hitaampaa. Jos tää tällainen vanha Volvo laittaa siihen mun iskon auton turva. Se on aina kämmenen kokona. Se on ihan hyvän kokona. Laittaa sen turvaa ja mennään jäämään poliisia pakuun käykö. Nyt kävi lähellä. Ai. God damn! Ja hitto toi. Ai joo, mä näin se. Mikä on? Tää. Tää on vanha. Saattaa ihan rikkinäinen. Mikä? Sitten kato tuota takalokariikin. Irron. Onko se tää? Ei tää on. Tässä on oven auki, mitä? Saiko se konepellinkin? Oho. Tässä on jo paljon tehoa. Tässä on jopa takaa ikkunankin. Mulla on vähän isompi spoiler. Onks toi... Mikä ei bro juoma? Ei bro! Ei meis. Jää. Eiks hullu? Tää on jotain rikkinäinen. Ei bro. Venä. Mikä? Tää on tehoakin. Nyt on tehoja. Mikä tää musiikki on? En mä tiedä, tää vois polttaa. Ja tuossa lukee, en tiedä. Nyt mene pois tai mä ammun sut. Sun oven taakse. Mulla sun varo. Toi kiroili, reportataan. Pitää hittoa. Nyt on hyvä musiikki. Joo. Ai, mikä tää kääntyminen on? No, hullu drifti. No tää auto ei oo hullu. Tää on pöllö. No niin. Tätä täysin sama auto. Mikä tää on? Ai pikku tykki. Sä oot siinä.
Ottaa. Ah. Ah. Siinä. Tuo Mitäs mä putkisto oli massiivinen, mutta tiedätkö muu on massiivinen? sun pilsas. Ei. Kun mahtaavan perinnön sun memi on massiivinen. Juu. Vois varmaan lopetella kyllä video tähän. Tää on kestänyt ehtosti. Niin on. Nyt löytyi muuten auto. Tää auto on just tää, mitä sanoit rikkinäiseksi, tää musta Volvo. Joo. Niin no mä voisin editoida tämän videon välttämättä, jos en mä... Tämmönen kämpläyspeli. Tämä video oli tässä, katsojat. Tilatkaa ja tykätkää ja kommentoikaa ja jakakaa ja laittakaa kello päälle. Älkää Tai tehkö muutama mitään ovelle noille. haarukankaa ja tungen sen syvälle suun, koska siinä oli nakki päässä. Se oli se oli vielä Yksi tipatkettu miljoona. kiinni. Oh my god, mä oon niin hyvä. Mä oon niin hyvä tässä. Nyt laittakaa se liiketä, ette saa haarukkaa syvälle kurkkuun. Ei tuu nääkin uhka pelaamaan tähän peliin. Tää on niin mahtavaa. Akaa. Te ette saa Volvoa turbolla. Niin. Tilatkaa lisää.